kultaa. Nämä linjat ja siitä vetopaikka Pesoselle. Kiekon hakee Aaltonen. Lyö sinne Kontiolalle. Ja Kontiola iskee 1-0. Anteeksi Kontiolalle. Kontiola. Aaltonen maalin kulmalla. Kontiola Hietanen. Suora veto. Ja nyt on komea maali. Mä oon jäätä ja tulta. Pesonen tulee väkisin sieltä Kontiola. Ja lyö maali. Kultaa. Se horisontissa siintää. Se mun silmissä Saksa peittää kolmella pelaa hyvin Salmisen kova veto tulee! Ja Sakari Salminen ratkaisee ottelun! Nyt tulee sitten taas tämä Suomen ykkösnyrkki. Sieltä lähtee hyvä laukaus ja siellä on kiekko maalissa! Ja huutoa santaa, kuten sydäntää kantaa. Ennen kuin ole mun kultaa. Pesonen menee maalille, Kontiola laittaa itse ja Lasvaara menee väylä ja voimalla. Ja näin runnotaan kiekko Slovakian maaliin! Ja sieltä lähtee tulinen kuti aivan sinne kuuluisaan yläpeltiin. Maestron näkemys on loistava, sieltä lusikka puolelta ilmiömäinen syöttö. Trinidad majuri kaikki. Ja sieltä lähtee sitten Ossi Väänäsen laukaus! Kultaa suussa ja kultaa suussa. Musta kultaa on uus musta. Kato Midaksen kosketusta. Kauppareissu kello vaan 20. Ei tarvitse panostusta. Mä nostan 2008 MM-kisoisia nimenomaan Yhdysvaltoja vastaan ja sitten mennään loppuun saakka! Tänä yössä saa. Jalkiviä potina ja kultaa. Pelaa keskelle Kontiola! Ja Kontiola tulee olemaan, tehkää tästä maali, se on hieno! Ai, mikä maali! Ja Pesonen ja yleisö rytmikkäästi rummuttaa täällä poikittain syöttö ja siellä on! Lusikassa aamulla herään. Sängyn viereltä hippuja kerään. Ja toivon, että et lähtee. Ja sieltä pommittaa Ossi Väänänen ja kiekko on maalissa! Ja sitten on rajua kapinaa siellä maalin edessä ja ai! Kontiola veto lähtee ja siellä on! Ja sinne menee ja vihdoin ja viimein! Lauri Kila, Hytönen. Demonlaispelaajat kaatuvat omia aikoina. Hytönen pääsi loistavasti syöttämään! Koska loistava syöttö poikittain ja hieno maali! Hieno näyte siitä, että homma toimii.